Moi! Eli se on FIFA 15 FC Barcelona vastaan Real Madrid. Tomppa kaverina, meikäläinen Real Madridilla ja Tomppa tuolla Barcelonalla. Jos kannustatte Toni, niin laittakaa peukku alaspäin. Jos kannustatte mua, niin laittakaa peukku ylöspäin. Ei kommentoikaa vaan, ette pääse. Kommentoikaa ihan. Älkää vaan pistäkö alaspäin. Älkää vaan menkö, älkää laittakaa alaspäin tykkääksä, please. Vaan ylöspäin. Niin. Oh. No niin, heti tekemässä. Joo, Heti. kiva. Ja voltin tekee. Niin. Rumaa maali, Toni. Rumaa maali, Tomppa. Ai niin, mä sanoisin niin. Sori. Ei, sä sanoit Tomppa. Niin. Älkää, Toni ei oo oikea nimi Tomppa. Mä en kerro se oikeat nimeä koskaan. Koska se on sensuroitu aina sen nimi. Minä paljastan vasta omassa videossani nimeni. Heti kun se saa YouTube-kanavan käyttöön. Koska... Ja koska minä hankin kierrättimeni. Niin sitten se saa pelivideoita tehty mun kanssa sitten. Skypen välityksellä, kunhan saa Skypenkin sitten toimimaan. Koska minä unohdin salasanan. Kyllä, koska toi unohtaa kaikki salasanat. No en mä Movistarin muistan. Niin. Ja kirjoittakaa jos haluatte Movistaria. Joo, kirjoittakaa. Kirjoittakaa molemmille. Ranu Manu ja sitten Tei Tomppaa. Me voidaan tehdä sitten. Mutta kannattaa laittaa noita. Ja kertokaa pelisarjaa mitä haluaisitte, että me aloitettaisiin. Niin, me voitais. Ja sit mä voisin kertoa semmoisen, että kannattaa testatkaa semmoista, kun tanki on line. Me voidaan sitten tehdä siitä, tai mä voin tehdä siitä sitten videoita. Jos on sellaista aikaa, että pystyy. Koska olemme hyvin kiireisiä ihmisiä. Me olemme todella kiireisiä, että meillä... Sen takia me ajateltiin, että tämmönen juttu tehtäis, kun tulisi vähän enemmän kiireitä. Ne kun tykätään kiireistä, niin. Aina on futistreeneihin ja lätkää pelaamaan on kiirettä. Koulusta kotiin on kiirettä ja kotiin koulusta... Kotoa koulu. Kiirettä. Niin. Mäkin myöhästyin tänään koulusta kuinka paljon kuitenkin. Mistäs minä? Niin. Joka tapauksessa mä myöhästyin koulusta, mutta älkää siitä välittäkö. Mä saatan joskus tehdä vähän myöhässä niitä videoita, koska jälki-istunto. Ei me saada vielä. Niin, mutta jos me ollaan 3 kertaa myöhästytty, niin silloin me saa. Niin, Taikka joo. 3 kertaa ja sitten läksyt. No mä jätin 3 kertaa, mä joudun menee. Niin, koska sä teit tässä alla koulussa. Näin tein. Älkää välttämättä, tuo oli vitsi. Oikeesti mä jätin 2 kertaa tekemättä. Mä en tykkää 3, 3 on Niin, erittäin. me aina jätetään 2 kertaa tekemät läksyt. Ja sit taas tehdään samalla viikolla. Samalla viikolla, silleen varoituksia 2, ei yhtäkään jälki-istuntoa. Se on kyllä sellaista tekemätöntä juttua. Niin, että jos me ei oo tehty tehtäviä. Ja sitten käy kyllä. Nyt Bale tulee läpi! Onks mulla muuten matikan kohta? En mä tiedä milloin se on. Ensi viikolla vai sitä seuraavalla, en tiedä. On se nyt tässä lähiviikkoina ainakin, jos oikein muistan. Suoraskilsaa vari pelaajaa. Yeah! Hyvä kassilassi! Noniin se on se. On siellä. Messi. Suoras. Se huomaa tukasta ja pussailevat siinä. Hyi. Ai 2-0. Ai kai se on mun vuoro sitten. Kai se on Ronaldon vuoro, ei mennä läpi. No mut arvaa mitä? Kai se on sun vuoro rikko. No ei se on pallo se. On se ball. Off track. Ball off track. Niin, sä teet aina sen ball off track. Mua ärsyttää oikeesti. Hankin muuten Winterstartis off trackia, niin se näyttää siitä, kun haki off track lukee taustalla. Niin, muuten kertokaa mitä pleikkapelejä kannattaa tehdä videoita YouTubeen. Kaikista muista paitsi GTAsta. Älkää. Kaikkia muita paitsi, no 12-vuotiaille sopivat pelit on vielä sellaisia ihan
Sorvi. 16 ylöspäin ei saa laittaa meitä. Eikä 14. 12 ylöspäin ei saa kertoa niitä, mutta kertokaa hyviä pelejä, mitä vois tehdä tuohon. FIFA on nyt, ajattelin kohta koittaa ton netti hoitaa, niin saadaan Ultimate Team sitten videota. Ja no niin, kyllä se Gustavo Ramos tulee lopulta. No, oliks toi koko peli? Ei. Eka erä. Jep. Ootas, katsotaan. No, mä käyn kattoo oman Nyt tiimin. nopee. Oota, joo. Videoihin mennään, se ei ne tykkää katsoa. Toni Kroos. Sen mun pitää vasta pois. No niin. Mulla ei oo ketään keskenkyttää muuta kuin illalla. No niin. Advanced Warfare. Let's go. Noniin, entä? Noniin. Illallarmendi lähti kentälle ja näin peli alkoi. Medi. Markkanen. Eetu Markka. Eikö, oliks se Eetu? Se on Eero. Eetu Pappanen. Eetu Kakkanen. Eetu Pappanen. Hei, pitäisikö meidän tehdä vielä toinen FIFA-video silleen, että meikähän vetää tuolla Bayern München. Te tykkäätte kaikki varmasti Bayern Münchenistä. Kuka ei tykkäisikö siellä Götze? Götze on maailman paras pelaaja. No mun mielestä. Tai eipä periaatteessa. Ronaldo. Niin periaatteessa, mutta se niinku, Ronaldo on paras. mut kyllä me voidaan miettiä, että Götzekin on hyvä. Erittäin. Nyt kun tää matsi vain loppuisi. Mut se ei lopu noin. Täytyy toivoa. Ajatellaan Marttia. Kattokaa sellainen käyttää, kun Deat on aivan besti. Mutta muistakaa, että minunkin videot on ihan vaan peste. niin, älkää kattoko muitakin kanavia. Voi ei! Ei oo pilkku. Selvä pilkku. Punainen kortti Sergio Onko Ramos. se pilkku? Ei se näyttää. Pitääkö se oo? Pitäis se olla? Se on vapaa. Ei. Kato, ei ihan se. Vitsi. Messi. Ei. Se on kulmapotku. Kasilas on hyvä. Oot monesko kulmapotku tässä? En mä tiedä, ihan sama. Sit vois tulla maali. Kerrankin. Kerrankin hyvää tuuria minulle. Nyt! Jese Rodriguez. Mä oon tehnyt sillä niin monta maalia tässä FIFA 15 aikana, että ei. Mutta ei. Suores kyllä. Suores kyllä. Syöpää. Täyttää syöpää tämän pelin pelaaminen. Aivan. No mut jos te tykkäätte tästä, että meillä on syöpää tässä pelissä, niin oikeesti niinku kommentoikaa, että joo mä haluan tätä. Tätä sarjaa voi tulla niin paljon kuin haluat. Tätä sarjaa, tätä kirjoitusta meikäläiselle. Sanotaan nyt, että minä olin kylläkin tuo FC Barcelona anteeksi vai? Anteeksi, älä yritä. No sori vaan. Mä tykkään yrittää. Niin, se yrittää. Mä tykkään yrittää myös maaleja. Yes, Barcelona. Mut sä tykkäät yrittää myös rikettä. No niin, tykkään. Sä vaan yritit rikettä. Mä yritän saada niillä jutuilla maalia. No niin. Ei se rike ollut. Tot pitäis antaa vaan elinkautinen. Ei se ollut rike, se pitää antaa elinkautinen. Tiedätkö, nää on mun mielestä hienoa nää, että jätkät hyppää silloin kun ne kaatuu. Silloin kun ne kampilaa. Niin, mut silloin ne vähän filmaa niinku. Niin, mutta se on mun mielestä hienon näköistä, kun ne vähän filmaa sitä. No vähän filmaa. Oskar sai, vaikka se ei filmannut, niin keltaisen. Ne luuli, että se filmaa. Oikein tykkää Pepelle. James. Silloin oli Hollandi vastassa. MM-kisat oli ihan lyhyesti. Niin, koska Saksa voitti. Mutta ei nyt ei voita Barcelona. No voi. No Barcelona voittaa, no niin kulma. Aika hyvä. Ei, sä et vaan mitään vitsin maaleja Ei. Ei Ronaldo, miksi sä vedit? Koska mä painoin ympyrää vähän sun. Ai, Pike off track. Mitä tää on? Syöpää. Niin, tää on täyttä syöpää tää peli pelaamista.
Mä en ikinä halua pelata tämmöstä. Tai FIFA USA 1. Ei. FIFA Episode. Ei. Minä vastaan Retu. Se oli Retua, Tuuri ja Messi. Niin oli, mut Messi täys Retu. Niin. Mut Neymar ei oo mikään Retu, jos tiesit. Neymar ei on Retu, kauks tässä on mennyt? Oi, tässä on mennyt jo 10 minuuttia. Ei se paljon, kun Meillä on 5 minuuttia vielä aikaa. matsi vielä loppuu ihan just. Ketä ei ole syöttää? Ketä ei ole syöttää? Hei, Rike! Tossa on meitä. No voi vitsi. Kiitos. Eikö ei se on kyllä. Tottunut pelaamaan sillä sinistä. Nyt Bale luotan suhun. Nyt Bale luota! Ei, tää on niin syöpää tää pelipelaaminen. No nyt, älä ota sitä. Tässä on mennyt noin 11 minuuttia. Ja tää loppuu ihan just. Tää peli. Eli heti kun tää peli loppuu, niin... Kuvas. Ja me sanotaan viimeiset hyvästelut. Eli Ihan se oli Randomanu 06. Ei vielä. En sano vielä. Koska tää peli ei ole loppu. No voi! Ei! Kasilassa on sitä. Kassilossi. Kassi. Se on suu, mitä ihmettä? No niin. Kassi. Kiitos mun maalinpatusta. Ai kassi. Ei! No niin. Se loppui siihen. Eli se oli Randomanu 06 ja TJ Tomppa ja Real Madrid ja Barcelona. Ja tykätkää ja kommentoikaa. Tykätkää, kommentoikaa. Ja tilatkaa. Ja tilatkaa. Ja me kuitataan. Mä kuittaan ensimmäisenä. Ja Toni kuittaa toisena. Ja. Ja se oli moikka. Moi.